No niin, nyt taas ollaan sanan ääressä. Meillä on tavallaan niin kuin viimeinen osa tästä ilmestyskirjan 7. seurakunnasta. Ja me aloitettiin 2 viimeisestä, eli Filadelfiasta ja Laodikeasta. Eli nyt me päätetään tähän 5. seurakuntaan, eli Sardis. Se on käännöksessä näin Sardeen tai Sardiksen seurakunta. Nyt vielä alkusanoiksi, että olen käyttänyt myös tätä hyväksi sanasta, että sanaa verrataan sanaan. Ja tämä Jumalan sana on niin kuin semmoinen sinfonia, se ei ole niin kuin country-musiikkia, mutta se on semmoinen hyvin suuri, laaja sinfonia. Hyvin taivaallinen sinfonia, kun meillä on näitä sarjaa 7 asiaa yhdessä aina. 7 luomispäivää, 7 vertausta Matteus 13, myös 7 sanaa ristillä, 7 ihmettä, jotka Jeesus teki Johanneksessa. Ja sitten 7 seurakuntaa täällä ilmestyskirjan lopussa. Ja myöskin yleisesti ne 7 seurakuntaa, roomalais, korintolais, galatais, se on myöskin 7. Seurakunnan luku on 7. Niin tämä muodostaa semmoisen taivaallisen sinfonian. Ja me ehditään mennä niihin yksityiskohtiin. Ja enkä itsekään ymmärrä niistä kuin pienen raapasun verran. Mutta nyt kiinnitetään tänä iltana huomiota tähän 5. vertaukseen, mikä on se peltoon kätketty aarre, ja sitten tämän seurakunnan tilanteeseen, mikä on Sardis. Nämä on erittäin läheisessä suhteessa toisiinsa, nämä 2 säveltä. Niin kuin sinfoniassa on vähän niin kuin itsenäisiä sävelmiä, mutta ne on toisissaan myöskin, ne liikkuu semmoisessa harmoniassa, että ne on yhteydessä toisiinsa. Ja tämä Jumalan sana on maailman ihmeellisin, viisain, suurin sinfonia. Ja ne, jotka sitä pilkkaa ja pitää halpana, niin ne yksinkertaisesti ymmärrä yhtään, mistä ne puhuu. Tämä on korkeampi viisaus kuin minkään yliopiston viisaudet. Tämä on Jumalan ikuista viisautta. Sitä vain Jumalan henki voi avata ja kuuntelemalla sanaa saa aina lisää ymmärrystä. Ja myös kiitämme Jumalaa siitä, että sitä kouluissa opiskellaan. Mutta senkin jälkeen vielä haluan sanoa, että se paras opettaja on Pyhä Henki. Että hän voi opettaa koulujen kautta. Mutta sellainen, jolla ei ole mahdollisuus käydä kouluissa, joka on kotona, jossain kaukana, hän voi yhtä hyvin oppia. Luvusta 3 ilmestyskirja alusta. Ja Sardiksen, eli Sardeen seurakunnan enkelille tai lähettiläille kirjoita. Näin sanoo hän, jolla on ne 7 henkeä. Nämä 7 henkeä on juuri Jumalan 7 henkeä, ja ne voidaan myöskin katsoa sieltä Jesajan kohdasta, mihin me nyt emme mene, viisauden henki, tiedon henki, Herran pelon henki, näin edelleen. 7 henkeä, ja se on myös samalla sitä, että kun seurakunnissa se taso menee alaspäin luopumustilaan, niin Jumalan henki tulee juuri vahvistamaan. Että jokainen, joka haluaa pysyä Herrassa, saa Jumalan 7 hengeltä, joka on yksi henki, saa sen tarvittavan voiman. Pyhältä hengeltä ei puutu apua. Ja ne 7 tähteä, nämä tähdet on niitä 7 seurakunnan lähettiläitä. Se sana enkeli tai lähettiläs on sama sana. Minä tiedän sinun tekosi. Ja sitten tässä on kreikan ja aramean välillä on ilmeisesti ero. Tai ainakin aramean ja näiden käännösten välillä on ero. Sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut.
Nyt aramea sanoo näin, jos luetaan se kirjaimellisesti, juuri niin kuin se on kirjoitettu, vaikka kaikki ei käännä sitä, niin sinulla on se nimi, että elät ja olit kuollut. Tässä on aika iso ero. Jos se on tälleen, niin kuin nyt sanoin, niin silloin sinulla on se nimi, että olit niin kuin Lasarus, joka elät nyt, mutta olit kuollut. Että olet noussut kuolleesta. Mutta oli se niin tai näin, niin joka tapauksessa heidän ongelmassa oli juuri se, että mikä on seuraavassa jakeessa siinä alussa, että herää ja valvomaan, että se elämä ei ollut vahva. Joku voi olla heikko ja silti elämä. Että herää nyt valvomaan. Se, joka on sairaaloinen tai heikko, sen pitää herätä siinä, siihen voimaan, jota Jumala antaa ja terveyteen. Sain sitä hiljattain itse kokea, miten Jumala on uskollinen tässä. Herää ja valvomaan ja sitten vahvista jäljelle jääneitä. Siinä on se RIT-ajatus, eli vahvista jäännöstä tai vahvista jäännösasioita. Tällaista käsitystä siinä on, enkä nyt luo sitä ihan kirjaimellisesti. Mutta siinä on se jäännöskäsite. Eli silloin kun on tämmöinen tilanne niin kuin Sardiksessa, niin se jäännös tarvitsee sitä apua. On monia ihmisiä, jotka on joukossa mukana, mutta ne, jotka todella haluaa niin kuin Jumalaa, jotka on kuuntelulla, joilla on se oikea sydämenlaatu Jumalan armosta, jotka vastaa hänelle siinä, niin niitä pitäisi vahvistaa. Niihin pitäisi sijoittaa. Niihin kannattaa sijoittaa. Ja itsekin kun matkustan joskus siellä täällä ja liikun, niin rukoilen aina, että löytäisi niitä ihmisiä, joilla on se jäännös sydän, se, jota Jumala vetää puolensa, joiden sydän ei ole kovettunut. Että ne vähät voimavarat, jotka tässä on, onhan tässä iässä vielä vähän voimaa, että saa sijoitettua ne just sinne, mihin tarvitaan. Vaikka Jumala kyllä rakastaa kaikkia, mutta valitettavasti kaikki ei vastaa. Mutta se on se jäännösjoukko, jotka vastaa tähän rakkauteen ja pyhyyteen ja Jeesuan sanomaan. No niin, herää ja valvomaan ja vahvistaa jäljelle jääneitä tai jäännöstä niitä, jotka ovat kuolemaisillaan. Sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydelliseksi Jumalan edessä. Eli siihen tulee mieleen se, mikä on juuri Hesekielin. Se on täällä suomalaisessa lähdeviitteessä myös Hesekielin. Siellä puhutaan niistä paimenista, jotka ei vahvista laumaa, jotka ei ruoki nälkäisiä. Ja jotka ei huolehdi niistä, jotka on avun tarpeessa, ne rakentaa omia supersysteemejä ja rakenteita ja valtakuntakehyksiä, mutta ne ei ruoki, rakenna, auta haavoittuneita. Tämmöinen ei ole täydellistä Jumalan edessä, koska Jumala rakastaa. Olen menossa, jos Jumala suo, kaikki jos Herra suo, niin Amerikkaan, ja konferenssin teema on Jumalan rakkaus. Ja siinä tulee eri puolia, myös tämän rakkauden pyhyys, tämän rakkauden suuruus ja ikuisuus, joka on sitä, että hän pitää meistä kiinni. Hän niin suuresti rakastaa, että hän ei suostu kompromissiin. Tämä on se rakkauden suuri asia, että tämä rakkaus on äärettömän pyhää, joka ei tee kompromissia, mutta se on myöskin ehdotonta. Ei se perustu mihinkään, mitä me itse ollaan tehty. Tai itse, ei me anneta Jumalalle syytä rakastaa meitä, koska me ei kyetä. Se tulee ylhäältä. Vaikka tämä ei ole tässä tekstissä, mutta vielä mainitsen sen yhden asian, että kaikki, jotka lukee käännöksistä näitä Raamatun asioita, niin se on hyvä, että luetaan. Jumala puhuu kaikkien käännöksienkin
ehkä kaikkien käännöksien kautta, mutta kun mennään siihen kertomukseen Jaakobista ja ne tikapuut, jotka laskeutuu alas taivaasta, niin siinä sanotaan luvussa 28 ensimmäistä Mooseksen kirjaa, ja katso, Jaakob pani pään kivelle, ja sitten sanotaan, että hän näki unta, ja katso, tikapuut. Katsotaan, miten se on kirjoitettu. Ne tikapuut on tällä tavalla kirjoitettu tänne. Luku 28 ja 11, että hän otti yhden sen paikan kivistä ja pani päänalaiseksi sen ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Ja 12, niin hän näki unta ja katsoi, maan päälle oli asetetut tikapuut. Tämä ei ole huono käännös, mutta hebrea sanoo artsa, maata kohti tai maalle. Maata kohti tai maalle. Eli ne tikapuut tulee taivaasta ja yltää maahan. Niin kuin sanotaan englanniksi, they're reaching the earth. Ne yltää maahan ja maata kohti. Mutta kun maa ei kannata näitä tikapuita, se sana olisi muuten toisenlainen, että maan päällä. Ne tulee maata kohti. Ja se, mitä Jumala tekee ja kuka hän on, hän saavuttaa meidät ylhäältä ja hän itse pitää yllä näitä tikapuita. Jumalan työ seurakunnissa hengen kautta on tätä. Jumalan olemassa se pyhä rakkaus on tätä. Hän itse pitää sitä. Maa ei pidä sitä pystyssä eikä kannata. Se ei ole meistä käsin lähtöisin, vaan se tulee ylhäältä. Ja tällä tavalla herääjä valvomaan ja vahvista jäännöstä. Eli sitten jae 3 tässä on näin, että muista siis, mitä olet vastaanottanut ja kuullut. Minä kääntäisin sen sanan arameasta, myöskin kreikasta varmaan, että mitä olet vastaanottanut. Suomessa se saanut voi myöskin tarkoita tavallaan vastaanottanut. Mutta on mahdollista, että saa jotain, mutta ei ota sitä vastaan. Se on niin kuin Jaakobin kirjassa myös se sana, että se, joka on epäuskoinen, älköön luulko Jumalalta, että hän ottaa jotain vastaan. Kyllähän Jumalahan antaa kaikille soimaamatta. Jumala on antava, eikä hän valikoi. Mutta se, joka epäilee, ei ota vastaan. Siinä on se ongelma. Ja tässä on sama asia, että muista siis, mitä olet ottanut vastaan ja kuullut ja ota siitä vaari. Tässä on, ystävät, tämän seurakunnan erittäin vaikean, melkein kuolleen tilanteen ongelma. Usein reformaatioseurakunta on usein nähty tänä seurakuntana, että vaikka se sai sen peruselämän, sai siinä vanhurskausjulistuksessa, joka on todella totta. Jumala sanoo, että kenet hän on, joka tulee katuvassa uskossa ja ottaa sen lahjana vastaan, niin se on vanhurskautettu. Se on kerta kaikkiaan näin. Mutta sitten sit tuli enemmän niin kuin pääoppia, ja sitten ne ei ymmärtäneet sitä, että no, osa ymmärsi, osa ei. Puhutaan vähän tarkemmin tälle, mutta se ongelma oli, että siellä oli paljon semmoista pääoppia. Se ei mennyt sydämeen ja uudessa syntymiseen kaikella. Ja sitten tuli enemmän pääoppia. Ja tällä seurakunnalla se ongelma oli, että ne oli unohtaneet, mitä ne oli ottaneet vastaan ja kuunnelleet. Tämä pääasia on aina olla vastaanottaja ja kuuntelija Jumalan edessä. Puhu, Herra, palvelijasi, kuule, niin kuin Samuel sanoi. Puhu, Herra,
palvelijasi ja kuulee. Galatalaiskirjassa, saitteko hengen laintekojen kautta, eli omien yritysten kautta suorittaa lakia, vai uskossa kuulemisen kautta? Tässä maa Israel, luku 6 ja 4 5 Mooseksen kirjaa, siinä on juuri tässä maa Israel, kuule Israel, Herra sinun Jumalasi on yksi. Ehat, se on se yhteinen yksi, se sana ehat, niin kuin compound one, yhteinen yksi, jos suomen kielessä voi näin sanoa. Eli kun Johannes sanoi, että Jumala on rakkaus, hänellä voi varmaan olla tämä jae siinä mielessään. Ja sitten kun me kuullaan, kuka Jumala on Raamatun alusta, Raamatun loppuun, myöskin Israelin valinnassa ja myös siinä ikuisuudessa, missä hän teki nämä suunnitelmat, sitten luomistyössä, Abrahamin valinnassa, myöhemmin Jeesuan tulossa maailmaan, pelastuksessa. Siinä isä, poika ja pyhä henki on Adonai Ehad, yksi Jumala. Ja kun me kuullaan tätä hyvää sanomaa, niin silloin hän pääsee meidän sydämemme. Kun me uskossa kuullaan, saitteko pyhän hengen lainteosta vai uskossa kuulemisesta? Te saitte pyhän hengen tällä Shema Israel, kuule Israel periaatteella. Ja Jumala käskenyt Israelia sanomaan hänelle tätä asiaa koko joka päivä, vaikka ei se ole väärin sanoa sitä. Se on hyvä, että me muistetaan se. Mutta Jumala käski meitä kuulemaan, mitä hänellä on sanottavaa. Juuri näin. Ja se tulee varsinkin tässä evankeliumissa. Sitten se rakasta Herraa Jumalasi kaikesta sydämestäsi. Se ei ole hebrean kielessä. Se hebrean kielessä ei ole imperatiivissa, eli käskyn muodossa se rakasta, vaan sinä tulet rakastamaan. Se on niin kuin, ihan niin kuin profetia tai futurimuodossa tai asian tulosrakenteessa. Että siitä tulostuu. Onko tämmöinen sana Suomessa kuin tulostuu? Hyvä, että se on, ettei tarvinnut keksiä. Okei, tästä asiasta tulostuu tämä rakkaus. Ja kun me kuullaan häntä, niin silloin hän pääsee meidän sydämimme joka alueeseen ja kammioon uskossa kuulemisen kautta. Eli nyt kun te tarvitsette elämää häneltä, jolla on nämä 7 henkeä, eli täydellinen Jumalan henki. Yksi asia vielä tästä luvusta 7. Mä kuuntelen Raamatun opettajia, kun ne puhuu joskus televisiossa, että 7 on täydellisyyden luku. On, mutta siinä on vähän enemmän. 7 on maanpäällisen täydellisyyden luku. Asioissa, jotka liittyy maanpäällisiin asioihin. Seurakunta, joo, sitten nämä juhlat, 7, ja kaikki Israelin liittyvät ja vuosituhannet. Se on maanpäällisen täydellisyyden luku. Mutta sitten kun mennään Uuden Jerusalemin puolelle, siihen Olam Habaa, siihen lopulliseen täydellisyyteen, siellä tämän luvun 7 korvaa luku 12. Seurakunta on 7, mutta siihen lisätään se luku 5. Ja apostoli Kefa kirjoitti seurakuntakirjeiden jälkeen 5 osoitteeseen, 1 Pietari 1.1, näille Israelin kadonneille joukoille, kun pannaan 7 + 5, se on 12. Jumalan täydellisyys ikuisuudessa, uudessa Jerusalemissa, uudessa taivaassa, uudessa maassa, on tämä hallinnollinen 12. No, se jo kylvettiin tänne Uuden liiton aikana, mutta 7 on todella täydellinen luku, mutta maanpäällisestä täydellisyydestä siinä on kysymys. Että on hyvä ymmärtää tämä, ettei mennä asiat sekaisin, eikä tässä ketään selittää nyt moitita millään lailla. Me itse etsimme kaikki aina tarkempaa ymmärrystä. Eli muista siis, mitä olet vastaanottanut ja kuullut. Ja silloin, kun me kuultiin tämä evankeliumin sanoma, silloin se alkoi elää.
silloin me ymmärrämme, että se on Jumalan voima. Ei se omasta voimasta lähde tämä usko. Tässä on Jumalan armo. Tässä on Jumalan liitto. Tässä on Golgatan täydellinen työ. Ja siihen kun me vastattiin, niin silloin tippui pois syntielämät ja syntitavat. Ja sitten jatketaan tässä armon vahvistamassa jokapäiväisessä parannuksessa. Se on hyvä sanoa näin, että kun Jumala valaisee aina enemmän, niin sitä enemmän saadaan puhdistautua. Tämä on armollisen isän kanssa kanssakäymistä, eli se on juuri sitä pyhää armoa. Juuri näin. Se on juuri näin. Ja sen tähden se suurin pelko, mikä meillä pitää olla, se ei ole se, että pelosta palveltaisiin Jumalaa, vaan se pelko meillä on se, ettei koskaan mennä tässä kauaksi hänestä, ettei häntä murehduttettaisi. Me ei haluta murehduttaa Jumalan henkeä. Tämä olisi pitäisi olla se suurin pelonhaihe, ettei me hyvää isää murehdutettaisi. Mutta kyllä hän auttaa meitä, ja sitten kun me tarvitaan peseytymistä ja puhdistumista, niin kyllä aina saadaan. Se alkoi ristiltä tämä kuuleminen. Se alkoi tästä evankeliumin voimasta, mitä hän teki meidän puolestamme. Siitä lähti nämä rakkauden virrat ja hengen virrat liikkeelle. Eli palaa siihen kuulemiseen, ota vaari ja sitten tee parannus on lasuv. Eli palaa siihen alkupisteeseen. Niin kuin Abraham tuli Egyptin matkalta 1. Mooses 12 lopussa, niin se tuli siihen alkuperäiselle alttarille. Palataan sinne esipihalla olevaan suuren alttarin luo, eli sinne ristin alttarille. Mutta jos et valvo, niin minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Nyt tästä mä myönnän, kun olin uusi uskova, mä ajattelin, että tämä on tosi hyvä sanoma, mutta tulen sinun päällesi. Siitä on vähän niin kuin semmoinen kuva jäi, että niin kuin hyökkäisi päälle. Mutta sitten kun katselin sitä arameasta ja muualta, se sana aleha, niin tämähän on selvä juttu. Mistä on kysymys? Se on näin, että et tiedä millä hetkellä sinun yllesi tulen, kun tulen ylhäältä päin. Aleha. Kun tulen yllesi, tämä on se aramean ilmaisu, enkä usko, että kreikka sitä missään tavalla vastustaisi. Eli kun tulen kutsumaan omiani, jos et ole valvovassa tilassa, se tulee sinulle yllätyksenä. En halua, että se tulee yllätyksenä, kun tulen yllesi. Ei hän tule vihollisena. Vaan hän tulee rakastajana, ja hänen rakkautensa voi olla tyytyväinen siihen, että se ollaan otettu vastaan, tai haavoittunut siitä, että sitä on torjuttu. Tästä on kysymys. Ei hän tule vihollisena. Ei hän vihollisena puhu näille seurakunnille. Tätä me ollaan jauhettu uudestaan ja uudestaan, kun me katsotaan tarkasti, miten näitä asioita käsitellään. Niin se tulee se esille tästä, ja kuka haluaa vain katsoa näitä muita osia tästä sarjasta, niin ne on siellä portti.org, sieltä löytyy nämä, jos haluatte katsoa. Eli en halua, että se tulee yllätyksenä, kun tulee sinun yllesi. Tämä on kauniisti sanottu, mutta totuudellisesti. Jumalan armo on erittäin suuri. Jumalan rakkaus on pohjaton. Me ei hänelle anneta syytä rakastaa meitä. Hän rakasti meitä kuin miljoonia vuosia ennen kuin meitä oli olemassakaan. Mutta myös rakastan tästä asiasta sitä, että se ei ole kompromissirakkautta. Koska Jumala ei tyydy mihinkään muuhun kuin siihen. Mikään muu ei tyydytä häntä kuin se, että me saadaan olla läheisessä yhteydessä. Niin kuin aviopari. Ja kuitenkin hän ei voi pakottaa. Hän ei voi pakottaa. Hän pyytää meidän suostumustamme.
tässä asiassa. Sitten jae 4, että kuitenkin on sinulla Sardeessa muutamia harvoja nimiä, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan, ja he saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat arvolliset. Nyt otetaan tällainen asia esille. Valkeat vaatteet ja niiden pitäminen valkeana, tällä on oman tunnon kanssa valtavasti tekemistä. Ja nyt pyrin parilla sanalla kuvaamaan tätä asiaa. Meidän sisimmässämme on siellä hengen puolella ne elävän veren lähteet. Lähde, Jumalan, pulppuaapi, kaikki tämä. Mutta sitten, jos oma tunto on niinku semmoinen välittäjä, niinku transmission, mikä se on suomeksi välittäjä, ja autoissa on transmission. Oma tunto on semmoinen, joka välittää tätä elämän voimaa. Jos henkeä ei ole murehdutettu, jos henki on tyytyväinen meidän sydämessämme siitä, että me ollaan tyytyväisiä Jeesuaan, ja myöskin ollaan yhtä mieltä hänen kanssaan, vaalitaan hänen kanssaan, niin silloin siinä on semmoinen rauha ja semmoinen ilo, ja siihen tulee se taivaallinen voima. Mutta jos omassa tunnossa tulee kränää, niin silloin se vaikuttaa tähän voimaan, eli juuri tähän elämään. Ja tässä seurakunnassa oli se ongelma, ettei kaikki ollut pitäneet vaatteita valkoisina. No, ne, jotka selittää tätä eskatologisesti, tätä seurakuntatilannetta, mielestäni se sopii reformaatioseurakuntiin. Ja siellä oli juuri tämä ongelma, että siellä oli vahvoja johtajia, jotka nousi maailmankin edessä ja puhui tämän puolesta, että risti on ainut tie pelastukseen, se on armosta, se on uskon kautta, eikä näiden aneiden kautta. Se on kaikki oikein, se on kaikki aivan oikein. Mutta sitten tämä ryhmä, joka oli Saksassa, ja sitten se, joka oli Sveitsissä, zwingliläiset, oi, tuli pieni ero tuosta ehtoollisen selityksestä, joka olisi pitänyt antaa hengen käsittelyn alaiseksi. Siitä tuli pannaan julistamista toista vastaan, ja sitten niin sanottuja anabaptisteja vastaan sanottiin, että niiltä pitäisi ihan ottaa henki pois, ja joltakin otettiin. Eli niin kauheita lausuntoja tuli sieltä, vaikkei ne reformaatiot itse niitä olisi tappaneet, vaikka ne hallitusmiehet vaan. Mutta niin kauheita lausuntoja, että tämä on juuri se, että ei kuunneltu Jumalaa täällä omassa tunnossa, josta tulee se elämä. Et silloin voitin puhua oikeiden asioiden oppien puolesta, ja se auttoi paljon tässä kokonaiskentässä, mutta siinä ei eletty valkeilla vaatteilla. No, tämä on esimerkki siitä. Mutta nyt me otetaan yksi toinen asia. Tämä on viides seurakunta, ja mikä oli se viides vertaus? Matteus 13 ja jae 44. Taivasten valtakunta on peltoon kätketyn aarteen kaltainen, jonka mies löysi ja kätki. Se on siellä kätkettynä. Ja siitä iloissaan hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Tämä ostaja ei ole kukaan muu kuin Jeesua, Messias, vapahtaja. Hän osti sen ristillä, ja hän, kun jätti taivaan ja tuli lihan, syntisen lihasen kaltaiseksi, olematta syntinen itse, se oli se ostomatka. Hän tuli ostomatkalle, ja hinta maksettiin ristillä. Peltoon kätketyn aarteen kaltainen. Mutta miten tämä liittyy sitten tähän
Sardeksen seurakunta. Toinen korintolaiskirja luku 4 ja 7. Tämä aarre meillä on maan alla niinku kätkettynä. Tämä aarre, siinä se oli peltoon kätketty aarre, mutta tässä se aarre on meillä saviastioissa. Savi ja multa ja muta, se on sitä samanlaista maata. Tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Hei, te muistatte sen miehen, joka sai yhden talentin. Hän sanoi, että mulla on vain yksi talentti, mitä minä tällä saisin aikaan suuria. Hän meni ja kätki sen maan multaan. Hän kätki sen maan multaan ja multa peitti sen aarteen. Että se aarre ei päässyt esille. Sitten kun tuli tilintoon päivä, se ei ollut tuottanut mitään se aarre, mitään hyvää. Mikä on tämä multa? Muistatteko tämän laulun? Maan turhuudella tyydyttääkö voisit sen janon, joka kaipaa Jumalaa. Maalliset asiat, meidän oman lihamme asiat, nämä tällaiset asiat voi tahrata tällä maan mullalla meitä näitä vaatteita niin, että se aarre ei tule esille. Mutta sitä on myöskin toinen mahdollisuus. Se ei ole välttämättä ne turhuudet. Sitten on se toinen asia. Tämä on kaikkein vaarallisin ehkä. Että meillä voi olla hyvin vanhurskas oma minä. Mitä tämä tarkoittaa? Että meillä voi olla asiat niin hanskassa ja Raamatun kohdat. Osataan ulkoa ja voimaa löytyy, niin kuin laudikealaisilla. Mutta me ollaan, kuitenkin meillä on semmoinen kuori, että sen kuoren läpi, sen savikuoren läpi, siinä ei ole minkäänlaista rakoa, eikä semmoista murtuneisuutta, että sieltä läpi se aarre ei pysty tulee esille. Se ei pysty tulee mitenkään esille. Me ollaan liian täydellisiä. Me ollaan liian täydellisiä omissa voimissa. Meidän oma minä on omien voimien varassa ja se on liian hyvä. Tulee mieleen tämä, kun Richard Wurmbrand kertoo. Vankilassa ollessaan minulla oli armo suuri etuoikeus, että sain tuntea häntä henkilökohtaisesti ja arvostan suuresti häntä. Hän kertoi kerran, että siellä vankilassa oli joukko ihmisiä. Se oli yksi, joka oli niin pyhä mies, että se aina se viimeisen sokeripalankin se antoi toisille. Ja se oli niin täydellinen, mutta kukaan ei oikein niin uskaltanut pystynyt lähestyä sitä. Ja sitten kerran siltä palo pinnalta se oikein suuttu. Ja silloin kaikki sitten huomasivat, että vau, tämähän on samanlainen ihminen kuin mekin. Ja sitten se pyysi anteeksi. Mutta se vältti kaikkia tilanteita niin pitkälle, ettei ikinä tule tilannetta, jos sen pitäisi pyytää anteeksi. Tai myöntää, että se oli tehnyt virheen. Mä oon kuullut tavannut semmoisia ihmisiä, jotka on niin täydellisiä, Herra varjelko meitä kaikkia. Että ne pystyy välttämään ne tilanteetkin, ettei koskaan tarvitse sanoa, että joo, taas tulla tehtyä vähän väärin. Että se hyvyys, joka niillä oli niin kuin semmoinen kuori jotenkin, että ne ei pystynyt olemaan normaalia. Niin, että se todellinen aarre tuli läpi. Ne yritti tehdä siitä saviastiasta siihen sitä arvoa.
Ei se arvo, ei tässä kannata nyrkkiä, ei se arvo ole siinä saviastiassa. Se on hyvä, että me ollaan saviastioita. Ja se on hyvä, että meillä on tilanteita, että pitää sanoa, että tuli sanottua vähän liikaa, vaimo, kuule, sori taas. Okei, halleluja, hyvä. Ja sitten henki auttaa siitä eteenpäin. Mutta jos me ei olla todellisia, niin silloin, mitä tapahtuu, ne mielialan käärmeet jää sinne kytemään, sinne pilnan alle. Sitten tulee semmoinen, että mä oon taas tässä voitossa ja olen hyvä ja täydellinen. Ai tuo tossa, voi veljet, mikä kurja. Ne on pinnan alla jokaisella uskovaisella, joka elää Jeesuan lähteestä. Ja me kaikki kamppaillaan näiden asioiden kanssa. Nyt semmoinen, joka pyrkii totiseen pyhyyteen, tätä vastaan me ei puhuta. Totista pyhyyttä, siihen kuuluu myös se uskon kilparataa ja siihen kuuluu myös, että harjoitetaan sitä ja kaikkea. Mutta kuitenkin se pohjakerros on se, että meidän täytyy nähdä, että se aarre ei ole meistä itsestämme. Me ollaan saviastioita ja me ollaan tässä Jumalan varassa. Ja sitten oma tunto pitää harjaantuneena ja puhtaana, eikä silleen niin kuin viime viikolla puhuttiin siitä miehestä, jolle sanottiin, että jos tulee tiettyyn työpaikkaan, niin oma tuntosi pitää panna jääkaappiin. Hän pani sen jääkaappiin ja sitten hän ei kestänyt enää, se repesi. Ei koskaan panna omaa tuntoa jääkaappiin, eikä edes minkäänlaiseen vastaavaan. Ja sitten, ja 10, tässä 1 korintolaiset 4, me kuljemme aina kantaan Jeesuan vapahtajan kuolemaa ruumiissamme, että Jeesuan elämäkin tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Me olemme aina annetut kuolemaan Jeesuan tähden, että Jeesuan elämäkin tulisi kuolevaisessa lihassamme näkyviin. Ei niin, ettei me saisi, meillähän tulee olla ajatuksia ja vakaumuksia ilman muuta, mutta se mielipide, jos se on, että se nostaa päänsä, niin se minä kätkeytyy herkästi siinä. Et me ei pitää varmistautua siinä, että me tapellaan Jumalan sotia eikä omia sotiamme. Jumalan sodat pitää taistella ja ne on juuri niiden arvojen puolesta, jotka maailma yrittää kaataa tänään. Ja Jumalan hengen avulla me pitää olla sotureita, mutta ettei taas tapeltaisi omia sotiamme. Jumalan täytyy valita meille nämä kamppailut. Se näistä valkeista vaatteista. Vaikka tämä meni vähän mutkan kautta tämä selitys, mutta tämä sopii juuri tuohon viidenteen vertaukseen, ettei se meidän maasta tullut elementtimme peittäisi sitä aarretta. Me saadaan olla ihmisiä, tosi ihmisiä. Mutta mitä lähempänä me ollaan Jeesua, niin sitä rennompia me voidaan olla. Ja sitten pyhyydessä tulee Jumalan tekemää pyhyyttä, jota ilman meillä ei ole varaa elää. Okei, ja 9 vielä lopuksi, että joka voittaa, se näin puetaan. Ja 5, joka voittaa, se näin puetaan valkeihin vaatteisiin. Ja näillä valkeilla vaatteilla, jotka on Jeesuan vanhurskaus, niillä on samalla tekemistä tämän oman tunnon puhtauden kanssa, kun pidetään veren kautta omaa tunto puhtaana, eikä anneta sen minä tulla esille. Ja tietysti me puhutaan myös näistä syntiasioista, mitkä on 10. käskyssä totta kai, mutta suurin osa uskovista ei elä niissä. Eniten meillä on se minä juttu, joka tekee häiriötä, mutta tietysti kaikki se, älä varasta, älä tapa, älä tee huoreen, se kaikki tietysti on osa tätä. No niin, valkeisiin vaatteisiin en minä pyhi pois hänen nimeänsä elämän kirjasta, ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä
edessä. Nyt tässä on mielenkiintoinen asia, että taivaassa on elämän kirja. Mutta se nimi on myöskin sama kuin identiteetti. Meidän nimemme ja identiteettimme on elämän kirjassa. Mutta nyt ystävät, Raamattu on meille myöskin elämän kirja. On mahdollista lukea Raamattua tiedonpuun läpi tai elämänpuun läpi. Mutta me, jotka halutaan lukea sitä elämänpuun valossa, niin silloin tämä Raamattu on meille elämän kirja. Kun me otetaan tämän evankeliumin kautta ja kokonaissanan kautta, joka on ensimmäisen Mooseksen kirjasta Raamatun loppuun, me otetaan identiteettimme Jumalalta tästä sanasta, niin silloin tämä sana on meille elämänkirja. Ja sitten se toinen elämänkirja, joka on siellä, niin ne tulee yhteen. Että me saadaan identiteettimme, eli nimemme, tästä, mitä täällä on kirjoitettu. Ja sitten se näkyy karitsan verellä siellä korkealla, taivaallisessa elämänkirjassa. Tämä on vaan tämmöinen asia, että näillä Raamatulla ja sillä elämänkirjalla on yhteyttä keskenään. Joku voi sanoa, nämä on kaksi ihan eri kirjaa. Niin on. Mutta tämä kirja välittää meille sen, miten me päästään siihen. Ja tämä kirja antaa meille sen identiteetin, joka on kirjoitettu sitten, ja meillä on siellä sitten muuten uusi nimi. Uusi nimi. Uusi identiteetti. Uusi maailma, jossa meidän rakkautemme on miljoona kertaa syvempää ja täydellisempää ilman näitä varjoja. Okei. Ja sitten en pyyhi pois hänen nimensä elämänkirjasta. On myöskin kysymys elämänkirjasta, karitsan elämänkirjasta. Emme mene siihen. Ja minä olen tunnustava hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Tässä on nyt iso asia. Jumalasta puhutaan tässä isänä. Isä, joka lähetti poikansa, Johannes 3.16. Isä, joka antoi poikansa. Isän edessä. Isän edessä, jossa kaikki varjot häviää. Se on pelkästään Jumalan, vaan isän edessä. Monet tuntee enemmän Jumalaa Jumalana kuin isänä. Tämä on totta. Mä olen yksi niitä, jotka havaitsin eräänä päivänä. Minä tunnen enemmän Jumalaa Jumalana kuin isänä. Eli nyt kun aletaan tuntea häntä isänä, tässä on taas uusi maailma avautumassa. Ja nyt Jeesus menee hänen luoksensa, joka on hänen, se hänen rakastajansa, hänen rakkautensa kohde. Ja Jeesus sanoo, että se rakkaus, jolla isä häntä rakastaa, hän rakastaa sillä meitä. Ja tunnustaa lastensa nimen näiden, jotka voittaa tässä, niin isän edessä ja hänen enkeliensä edessä. Enkelit on tässä kuvassa mukana, koska ne on tässä meidän sodan käydessämme jatkuvasti. Meillä on valtavasti enkelien kanssa tekemistä. Me ei olla edes tajuta, miten suuret ja vahvat on ne enkelivoimat, jotka meitä varjelee. Siinä on valtavat asiat. Ja ne enkelit näkee aina taivaassa olevan isän kasvot. Ja ne näkee aina tämän. Enkelit on meidän kanssa. Aamen. Ja sitten tunnustetaan tämä nimi isän edessä, enkelin edessä. Tämä on, kuulkaa, semmoinen asia, että tämän maailman kunnia ei ole mitään. Ei olisi edes olympiavoitot tai suurimmat saavutukset yliopistomaailmassa. Ei minkäänlaiset, vaikka olisi maailman presidentti tai koko maailman kuningas. Sillä on mitään tämän edessä, jos nimi tunnustetaan isän edessä. Ja sitten ne enkelit siinä katsoo ja nyökkää, että jaa, tässä on se henkilö, jota isä näin arvostaa, Jeesua näin arvostaa. Ja
tunnustaa häntä isän edessä. Eikö se ole valtavaa, että me saadaan itsellemme ottaa tämä lupaus, vaikka oltaisikin, vaikka filadelfialaisiakin, niin me voidaan tämä sama lupaus ottaa myös itsellemme. Ja sitten päättyy tähän, että jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Eli se rukous, jonka kerran opin eräältä ystävältämme, hän aina rukoili sitä, anna minulle silmät nähdä, korvat kuulla ja rakkauden sydän, joka on kuulijainen. Tämä on hyvä rukous. Isä, anna meille korvat kuulla, silmät nähdä ja rakastava sydän, jolle on helpompi olla kuulijainen kuin tottelematon. Pidä meitä niin lähelle, että kuulijaisuus on meille helpompaa, koska me ei haluta murehduttaa sinua. Ja täytä meitä tällä taivaallisella valolla, sanan valolla, hengen valolla, sitä hengen yhteyttä, mitä me tarvitaan toinen toiseltamme. Ja me saamme olla eläviä, että saamme myös auttaa kanssamatkustavaisia, ettei meille tarvittaisi sanoa, että sinun tekosi ei ole täydelliset, koska se paimenen työ, joka huolehtii myös toisista, niin se on sitä täydellistä. Se on juuri sitä täydellistä työtä. Se paimenen huoli, hyvän paimenen mieli. Ja kiitetään sinua, että autat meitä näissä asioissa. Ja suon kallissa nimessä sinulle kiitos ja kunnia, että pidät meitä lähelläsi. Se perustuu tähän ikuiseen veriliittoon. Amen.